Please kertokaa, onko tässä paidassa liian iso kaulaukko. Ja sori, ettei ole tullut pitkään aikaan tämmöisiä pelivideoita, mutta mulla on ollut tosi kiire ja mä oon miettinyt myös, että miten mä jatkan mun tällaista pelaamista, koska mä oon huomannut, että kun mä panostan enemmän videoihin, niin te tykkäätte sitä enemmän ja te katsotte niitä enemmän ja sen takia mä oon miettinyt, että minkälaisia pelivideoita mun pitäisi tehdä. Sen takia mä en oo tehnyt siis. Mut joo, laitetaan video pyöriin. Siitä on kulunut tovi, kun Roti Gamer on viimeksi pelannut Minecraftia. Mutta siis, mennään pelaamaan Mega Skywarsia. Monitesta on varmaan silleen, että no niin, vihdoin se pelaa jotain. Tää kanava on muuttunut yhtäkkiä niinku Roni the Vloggeriksi, Roni the Gamerista. Mut siis joo, mulla on ollut aika paljon kiireitä ja mä oon oikeesti saanut aika paljon näitä vlogi-ideoita. Koska mä oon miettinyt pitkään, että uskalla mä alkaa tekemään jotain vlogeja, ja nyt kun mä uskalsin, niin nyt mä oon silleen, oh my god, tää on niin siistii, musta tulee seuraava pikkupinsku. Vai mikä se on? No joo, mutta siis, pelataan pitkästä aikaa Mega Skywarsia, eli 100 pelaajan Skywarsia, nää kaikki juustot tulee olemaan mun uhreja. Oli ne sitten mun puolella tai ei, nimittäin mä tulin voittamaan tämän kierroksen. Lyödäkö vetoja tekat 5 sekkaa ja mä oon kuollut. No, se ei oo mikään. Mikään yllätys sinänsä. Sierain. Kaunis nimi. Kaunis nimi, todellakin. Kaunis nimi. Oh my god, joku näyttää keskisarmeen chatissa. Mikähän olisi hyvä tiimin nimi? Team Karpalomehu. Team Karpalomehu. Let's go. Pitää ottaa pari sekkaa. Ei, liian nopeasti. Toi on mun chesti. Kukaan moi ota sitten. Noin. Mä haluun ton. Jes, mä sain ne kaikki parhaat tosta noin. Kukaan ei vielä täälläkään ollut ja sit vielä tosta jotkut hyvät kamat. No niin, nyt näyttää siltä, että tää voitto on mun käsissä. Niinku se pitäisikin olla. Niinku se totta kai pitäisi olla. Nimittäin, eihän nää mun jengiläiset osaa yhtään mitään. Siis niinku, ei mitä tuolla tapahtuu? Joko joku kuolee. Mä mietin, että onko toi suomen kieltä, mut on se kai. What? Miksi sä kuolet? Okei, tota ei voisi niputtaa tuolla, juoksentelee joku. Ei, mitä mä tipuin tähän pikkukuoppaan. Okei, joku meni tohon saakka, mutta sitten las. Joo, työtä sut alas. Headshot. Se yksi soul lisää. Verrataan, että mun jengi tekee ton rankan duunin ja mä vaan nautin. Oh, come on, osu. Noin, se tippui sinne. No niin, herra, ja paikalta ei osuvaa tyyppiä. 2 kertaa huti. Tippusko joku noista? Ei tipu. Jos ei tipu, niin ei tipu. Näin sanoi kana. Hehe, olipa hyvä vitsi. Get it, niinku, koska kana on tipu ja tipu on kana. Hehehe. Joo. Anteeksi. Mä oon hiljaa koko loppuvideo. Mä olisin mennä tonne noin, kun ne kaikki nukkuu siellä. Sit kukaan ei tappele, kukaan ei lyö toisia, okei? Okay. Ups, mä ammuin ohi. Jaiks, ne näki mut taika lähtee taaksepäin. Lähetään joku seuraamun jengiläistä. Se on salee paras. Toivottavasti joku hyvä potion. Ei vitsi, tää oli myrkkypotion. Voi läski. Piti heittää toi. Se on melkein sama asia. Ja saisinko kommentteihin, Roni the Gamer on paras pelaamaan Minecraftia, kiitos. Parantaa. Ui mä, ei, mun. Ei oo mitään. No joo, ehkä parempi ase. Joo. Let's go. Oh, tipu nyt. Toi on mun. Ei, noilla osu. Mulla on 2 nuotia jäljellä, aika vähän. On ollut enemmänkin, sanotaan näin. Tuolla on joku hirveä myllykäynnis. Nob, meillä ei ole mitään kamoi. No ainakin meillä on XP. Jee, jipii. Ottakaa sitä XP:tä, ihanko mä tätä tarvitsisin koskaan mihinkään. Mitä? Varo nyt herran. Hyvä mies! Ajaa se kuoli. No joo, kiitos kamoista. Hihi. Kyllä mä oon hyvä luuttaamaan. Kukaan ei seuraa. Joo. Oh my god, tuolta tulee joku. Käydään heittää tänne näin. Tää on aika riski, koska joku voi lyödä mut tästä alas.
Joo. Ollaan ainakin jotenkin turvassa. Hypätään vaikka tonne alas. Eli siis. Tilannekatsaus. Mulla ei ole mitään. Noin tohon ja noin tosta noin pois. Itse asiassa mulla on ihan hyvät kamat. Sitten kun vielä saisi encantment tablein jostain. Mä en ole vielä sellaista vaan löytänyt. Ainakaan vielä. Jaiks, kukaan ei ole täällä, okei. Okay. Joo, mä veikkaan, että mä venaan tässä näin, hetki kuluu ja porukkaa kuolee ja mulla on vähemmän tapetta, nimittäin mä oon ainoa mun tiimissä jäljellä. Mä säikäin, mut se onkin toi. Eli housut, meillä on jo, ihan turha. Ihan turha toiki. Paitsi tosta nyt saa jotain potioneita. Ehkä perunoitakin tarvitsee jossain vaiheessa. Sitten tuolta noin sharpness. Okei, okay. Ja täällä ei ole mitään. Hyvä juttu. Eikö se ollut edes nuoli? Eikö se ollut missään nuoli? Mä en kattonut tarpeeksi tarkasti, mä haluan tsekkaa vielä uudestaan. Ei ole nuolia missään. Ei sitten missään. Tuo on vaan perunoita, herra jestas, kuka niitä haluaa. Oikeesti ne oli muuten perunoita. What? Mä en tiedä, että tässä pelissä on perunoita. Kukaan ei lyö mua, mut puuttu hattu, nyt mulla on hattu. Ja ei ollut enchantment table, ei. Ja tuokaan ei ole mitään. Joo. Entä tässä näin? Chest plate. No niin, nyt mulla on ainakin Timu fullet. Loistava juttu! Sitten sniikkaillaan täältä takaa, ettei kukaan huomaa mitään. Jaiks, älkää nähkö mua. Tänne alas. Noin. Jes, mä löysin vihdoin sen. Tosta noin kaikki armorit pois. Sitten armorille vähän juttui. Noin. Ei, siinä oli level 6. No, sain sen tää protectioni. Pitää vaan toivoa, että kukaan ei nähdä, että mä tulin tänne. Nimittäin sit, jos ne tulee, niin mä olen dead. Fire protection. Yes, juuri ne, mitkä ihminen haluaa. No joo, ihan hyvät mä kai sain. Sitten katsotaan vielä, onks niitä nuolia lisää. Come on! 825, joo. Yes, nuolia vihdoin. Sitten vähän kerätään noita ja me ollaan valmiina myllyttämään 2 jengiä jäljellä. Eli siis nyt eletään jänniä aikoja. Tuolla noin vetää joku roihun kanssa. Taas kun ne on refillaantunut. Oh my god, täällä alkaa tulla hyviä kamoja. Joo. Warren Bre- Ei my god, mä säikähdin! Come on, hyppää yli. Miksi mä en pysty hyppää? Ei vitsi, ei mulla mitään chanssiä tuota vastaan. Tuolla on ihan saadaan paljon paremmat kamat kuin mulla. Mä jäin jumiin. Joo, mutta tää näin mä päättyi tää kierros. Mä olin viimeinen meidän jengistä ja vihollisilla oli 4 pelaajaa jäljellä, eli mä olin 1-4. Joka on aika vaikea voittaa, vaikka oiskin Ronny the Gamer. Kokeillaan uudestaan. Mitä silmäni näkevätkään? Onks täällä uusi mappi? Wow, tuolla on muuten timantteja, jos mun pienet sepet kissanpennun silmät näkevät oikein. Okei, mitähän chestejä tästä nyt pitäisi lähteä kerään? Mä otan ainakin ton tosta noin. Kukaan ei kuitenkaan ota sitä. Oh my god! Oh my god! Let the beat ride. Mun. Yes. Jippii. Ja voidaan heittää yksi Timo miakka teille. Kuka ottaa? Se saa sen. Saa myös kengät. Oh my god! Mä en halua kenkiä alta. Hui vitsit. Sori, että mä huusin. Oli vaan niin juusta fiilis, että oli pakko huutua. No niin. Ja kuka muttaa? Ja kuka? No niin. Onko se nyt sen arvosta? Ois pitänyt ottaa se laava. Mä en näitä kamoja kyllä anna kellekään, et kerran jos joku mut polttaa, niin mä kyllä tipun tänne mieluummin. Selviinkö mä ees? En tarvitse. Voi herran, jestas mikä juusta! Miks mut pitää syttää tulee, kun mä oon kiva kaveri? No joo, kerran vielä kokeillaan. No niin, aika lypsää. Oh, mä tipuin jo, herran jestas. Mä olin hyvin messissä. Jos joku nyt ei vaikka tappaisi mua heti alkutekijäksi, niin se olisi ihan kiva. Ei ole todellista. Miten mä sain näin vähän kamaa? No joo, yllättävä. Oho, nyt lähti kalastain tää touhu liikenteeseen. 6257, me ei tarvita tota, me ei tarvita myöskään tota. Laitetaan housut jalkaan. Ja lapio, emme tarvitse sitä. Meillä on siis kaikki, mitä me tarvitsemme. Toikin voitaisiin syödä, vaikka mä en tiedä, mikä se on. Potion of fire resistance. Sitä tarvii, if you know what I mean. Okei, noin heittelee tuolla.
Meillä ei ole jotain blokkia, me voitais ottaa tosta vähän puuta. Mitähän tää tapahtuu? Okei, ne on aika hyvät kamat. Nämä mä olin ainoa vaan, kai se ollut mitä. Onks meillä joku team killeri täällä, kun porukkaa vaan menettää HP? Koska HP on OP. Noin, sitten lähdetään tohon suuntaan. Jes, tää on tota... Eihän tää mä tuu mukaan. Oh my, aja meinasin heittää omaa. Voikaan tässä se heittää omaa, ei sale. Ei sale voi! Noin. Are you wanna fight? Haha! Ne pelkää mun taistelutaitoja. Haha! Noin. Älkää nyt jaksako etellä jotain perunoita. Noin. Osuisinkohan mä tohon? Okei, se ei lentänyt lähellekään tarpeeksi kauas. Onks noin tulos tuolta noin? Okei, tuollakin on pientä niinku actionia havaittavissa. Käydä heittää vähän lähemmäs. Noni, heitä mä oon nyt sillä jollain. Noin, sit ne heittelee ja sit kellä ei oo taas kivaa. Nimenomaan. Älä kuole! Hyvä Pedro. Hyvä lähestymishyökkäys. Toi osaa kyllä heittää yhtään kananmunia, siis... Vois kuvitella, että se ei hirveen vaikea juttu ole. Aha, me ei me hirveesti mietitä, vaan me vaan mennään. Oh my god, täällä on TNT! Anteeks nyt vaan, mut mikä ihmeen TNT? Mä säikähdin niin paljon. Mä sain ainakin yhden assistin tai tapun, mä en tiedä kumman mä sain. Mutta me saatiin housut, meillä on jo housut. Saanut mitään taas vaihteeksi. No, kanaa sain. Okei, mitäs täällä tapahtuu? Go back! Noin. Saadaan koko jengi tänne näin. Oliko se meidän TNT? Mä pelästyn sit ihan turhaan, ja miksi tää räjättelee paikkoja tää kaveri? Onks tää kuinka sekasi asteikolla yhdestä? Juusto päähän. Noin, laitetaan tosta tonne tommonen ylös. Mitä tää tekee? Anteeks! Etkö mäkin räjähdän tästä? Miksi tää räjättelee paikkoja? Se ei räjättää kohta mutkin. Me tarvitaan kuule mennä vähän tonne päin. Okei, toi meni tota kautta. Selvä, mäkin kiipeen sitä kautta sitten. Koska mulla ei ole mitään kamaa, niin mun pitää seurata tota tyyppiä. Noin. Hyökkäykseen! Pikku jonne taistelee. Lähtikö tässä nyt joku hirveä juoksu kisa jonkun perässä? Ei kai. Noin. Vieläkö mennään? Tuolla on vaitti. Okei. Täällä on kamaa. Ei, mä en pärjää tuota vastaan. Mä en pärjää ja mä en pysty lentää. Lennä, poika, lennä. Ei. No mutta joo, tää oli ihan mielenkiintoinen kierros tää viimeinen. Ja valitettavasti ei saatu mahdollisuutta katsoa näitä uusia mappeja, nimittäin tänne oli tullut semmosia ainakin kaksi. Mutta joo, lisää pelivideota on tulossa. Anteeksi, että niitä ei ole tullut. Mulla on ollut paljon kiireitä ja mä oon yrittänyt myös miettiä, että mitkä olisi teille niitä parhaita videoita, mitä mä haluan teille näyttää. Mutta mun nimi on Raitikin, muistakaa tykätä, että otetaan ja kommentoida. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!